Terve! Miten sanotaan ja saitte ajatuksen tulla täällä leirillä? No, me ollaan tosiaan Naisten valmiusliiton ryhmä täällä Suomesta ja saatiin sieltä liiton kautta tietoa, että tänne voisi tulla tutustumaan ja tämä kiinnosti meitä, niin lähdettiin mukaan. Miten olette toiselle tuttuja? Joo, me ollaan Suomessa käyty useilla kursseilla tai harjoituksissa ja sitä kautta sitten tultu tutuiksi. Mitkä ovat tämänhetkiset tunnelmat leiristä? Sateesta huolimatta oikein hyvät tunnelmat, on ollut kiva henki ja kaikki on ollut ystävällisiä. Tosi kiva. Miten aiotte käytte oppimaan tulevaisuudessa? No, mä pidin tosi paljon tuosta selviytyminen luonnossa ja sitten varmasti omien nuorten kanssa. Siinä oli mielenkiintoista toi veden puhdistaminen ja sitten miten sytyttää tuluksilla. Mitä voisitte ehdottaa jotain leirin olisi vieläkin mielenkiintoisempi? No, sit mun mielestä tämä on tosi hyvä kokonaisuus, varsinkin sellaisille, jotka tulee ensimmäistä kertaa erilaisia tämmöisiä selviytymis- ja turvallisuustaitoja opettelemaan. Et ehkä vaan lisää toiminnallisuutta ja tämmöisiä harjoituksia, että ne on aina hirveän mielenkiintoisia ja niistä oppii paljon. Suositteletko tällaista leiriä kaverille? Joo, ilman muuta. Mä olen täällä toista kertaa. Täällä on ollut tosi kiva. On hieno mahdollisuus päästä tutustumaan tämmöiseen samantyyppiseen toimintaan, mitä meillä Suomessa on, niin täällä Virossa. Tosi kivaa, te olette ystävällisiä ihmisiä ja tosi hyvä ilmapiiri ollut. Kiitos teille.